Jaha, tuossa hiihtelen terveyden alushousuissa. Mitähän tällä nyt oli tuolla? Tosiaankin tässä on uudet paristot tässä. Ovet auki normaalisti. Jätetäänpä kaikkia ovia auki. Senhän se vaatii. Nui. Mikä perkele? Annapas nyt se kiinni. Nyt ne meni kiinni. Annapas nyt olla kiinni. Katsotaan näitä peltiä. Ne pojat on tuona Der Spiegelin pelttua. Heinä on purkanneet sen tuolla nokkitrustimella. Mihinkä tullut tuommoinen? Ei kun siinä on tätä tuon hallin korjauksen tai tuon tallin korjauksen on tätä vilmivaneeria. Tuossa on pellitteen spiegel on siinä. Tuossa on sitten no seinäpellit on nämä ilmeisesti. Onhan seinäpellit. Tuolla on räystäspellit on tuolla ja ne kulukkoo kyllä sen niin lyhyet nuo. No mukavasti kulukko ehkä oivapattessa, niin tuolla oivapattessa kulukkovat tuolla tällä trukkina. No näillä siirrellettellä kaikki koneet on käännetty nuriin täällä. Koneet käännetty nuriin. Ne ei ole ajanneet näitä tänne, on sanonut. Pelekkiä kuin semmoisen jäänen kuin piästä. No, pitää minun ajaa sitten takaisin. Nyt on kuitenkin nyt. Nyt on siinä olla, siinä on myös. Pitää ruoteet olla nyt. Tuossa kasoissa. Der Spiegel, niin Mitte se ruohatta tuo. Taavetin David Brownin ajan sinne ja joo, minä. Niin. Tää ei oo no vehkittuna. Mä oon nyt mä kun katkistuu jalaka tästä, niin mä vähän perseekin meni tämän vehkeen kanssa.
Kyllä se semmoista on. Nyt on kone. Katos alla. Niin. Katsotaan mitä huomenna, tai siis tänä päivänä tiedän. Tarttuanko ponsseen vai mitä? Teenkö ikinä mitä elämässäni en. Joo, se on sinne painuja. Liipasoo katsota pellit katolle, niin se soppee siitä. Hommat kuvaamaan sitten. Romuja saan sitten. Ponsse on nyt, niin on tota... Ehkä. Mutta ilmastoinnilta ei kohta tarvii. En viilentyy niin paljon ilmaa, ei tarvii ilmastointia. Siinä on nyt pellit ja ruoteet on siinä ja... Naulojakki on siinä. Eli nyt meillä varmaan alkaa kohtuullisesti olla no tarvikkeet kasassa. Voisiko näin sanoa tässä yhteydessä näin juvonen on minun köyhällä peltiä saatanut. Saatanat laittu peltiä. Tuon kun nostaa tuon nipun, ruoden nipun. Ei varmaan mahdottomasti paina, niin ilmaan tuolla trukkinostimella. Ja vie tuonne katolle sitten tuolta takkoon. Minä sieltä poistin nuo takalevyt ja muut nostelin keslalle. Hetkinen, oliko se eilissä ilta vai toissa iltana? Mikähän iltähän nyt oli, mutta kuitenkin nostelin ne pois. No keskiviikkona tehtiin se. Tai ei tehty savottoa, kun tuon pojat teki tuon kattopohjan siinä. Sen jälkeen minä iltasella niin nostelin sitten nuo työkoneet sieltä pois. Ja eilen ajoin Kuopiossa sitten nuo akut laitan tuohon. Ja nyt tätä kirjoittaessa tuli puoli tuntia sitten tuosta Kiuruvuen Metsolan metsäpäiviltä. HP jäi vielä kiittelemättä. HPlle jätin nyt sen. Se osan otettiin HP:lle. HP otti osaa, otti sen RH-osan. Ottakaa osaa minulle. Mitenköhän, katsotaan, musta on vielä kummastuttaa tämä Mersun viimeaikainen käytös. Ovi auki ja ihan normaalisti. Sitten se menee kiinni normaalisti. Katsotaanpa lähteekö se käänti. Ikinä en. Mikä se nyt sinulle tuli? Ei halunnut Kiuruvelta lähteä.
pois. Pottukoiralle pitänyt. Nyt se lähtee käännetty. Mikähän tällä? Se on tuo ajoeston laitin, niin se ryttyilemään. Päätämpäs nyt kopista pois. Pannaan kiinni. Kun se pitäisi aukaisen aueta tuo kaikki ovi myös tieltä. Tästä. Niin kuin auki. Nyt pitäisi aueta, koska uudet päteerit on tää. Ei se auttana sekkää tuolla. Katsotaanpas nyt. Mitä se sanoo? Kyllä on nyt kuumassa paikassa se sun ennenkin. Sen takia. Nyt se lähtee. Mikähän tällä on? Se on tuo ajoestolaitin jokki. Hurjaatu, ajoestolaitin hurjaatu. En sitten tiedä, että oliko tämä nyt sitten... Jotta niin kova auringon paistee, josta se ei tästä mennä tuu imprapulaa. Pulaa ei mennä perille. Ja se ryttyylitti sitten. On pelannut helvetin hyvästi, mutta tosiaankin kertalle on tehnyt silloin, että pari vuotta sitten, kun se oli huollossa, oli tuolla. Niin siinä oli tekin. Se tuo punainen väläkkä, silloin se mennöi kiinni. Voipa se olla, että se jotenkin mennöi sekaisin. Tuo jostain syytä. Akussa on virtoja, tässä on virtoja. Se tosiaankin sitten, sitä ruvettiin tuolla, että otetaan akun kengät pois. Akun kenkkiä irti käytettä. Niin murikka mä lähti jo avoimen käviä. Avoimet, jotta nyt otetaan, mulla ei ole avointa itsellä tuossa työkaluja. Tähän atkoon. Niin jotta otetaan pois tuo akun kenkä sitä hetkeksi. Se lähti avoimia hakemaan, minä sitten vielä rullasin ovia siinä. Käänsin sitten avoimesta, se lähti käyntiin. En tiedä mikään oli ollut hänelle. Mielenosoitus, mutta helvetti. No, joo, mutta sitä nyt päästään rakentamaan. Oma omenot tuu.